Kuka tuossa laudan pohjassa on? Puora. Puora. Onko? Näetkö mikä läski se on? Sumo. Hyi vittu, kato nyt mikä saatana neekeri, hyi helvetti. Niinpä. Kyllä nyt saatana. Mitä onks teillä paljon pornolehtiä? Ei, mut me tässä on. Hieno. Onks tää hyvin muijia täällä? No on. Ihan tarpeeksi hyvin. Mitä te niille teette? Vaiheessa on ihan huoria. Niin just kartsujen kautta. Painetaan pornoa niitten kanssa. Ihan kunnon. Haista paska! Huora. Myönen. Ei tästä ole muut lisää sanoja. No niin Lesbo! No hyvä. Siis lesbot siistää. Ei oo kuule homo. Onks mä homo? Oo. Ai pillu vai? Niin. Tai no ihan sama vaikka perse. Niinpä. Vittu se ruskea reikä. Niin. Tai rinnat ihan se ihan sama. Onko kysymät kuivana kakkoseen parasta? Ei. Ei. vai? Ei. Mä tiedän. Onko täällä nainen sänky? Niinpä. Oikein porkkanalla. Porkkanalla se tulee aina. Mikä teidän lempilehti? Pornolehti! Niinpä. Oikein kunnon parnakko on niin hyvää tekee. Vittu! Miten te yleensä pokaatte muihin? No, houkutellaan ne sänkyyn. Millä tavalla? Mitä te sanotte niille niin? Sanotaan mennään nussemaan. Mitä te niitä panette? Haluatko näyttää? Ja Haluatko näyttää mitä sä No panet? pistää